Jan Mikael Järvinen, 3-1 voitto Kärpistä, niin tämähän on varmasti hieno päättää, hieno vuosi 2016. Joo, totta kai, että voitto lähti hakemaan ja voitto saatiin, niin mikä sen parempi. Millainen tämä matsi sun mielestä muuten oli? Siinä ei oikeastaan missään kohtaa ainakaan omaan silmään paistu, että Kärpät olisi mitään niin kuin pidempää painejaksoa saanut. No joo, pelattiin ihan hyvin siinä, että vastustaja halusi paljon kanssa koittaa vähän kiekotella ja pelata trappia aika paljon. Et sitten jouduttiin vastaan vähän samantyyllisellä pelillä, mutta kuitenkin, ehkä kuitenkin toi kiekohallinta vähän enemmän meille. Tosiaan nyt Tapparalla on melkoinen lentokeli päällä, että oli 10. voitto putkea koko joulukuun, niin pelkästään voittoja, niin varmasti voi olla nyt tyytyväinen tähän tilaan, missä tällä hetkellä mennään. No joo, tuloksellisesti, että kyllä me joukkueena nähdään tiettyjä kehityskohteita, mitä me halutaan parantaa siinä pelissä, ja se on hyvä niin, mutta pääasia, että tulos on meille positiivinen, niin siinä pystyy sitten vähän hymyssä suin kehittämään sitä, ettei tarvitse hirveästi hampaita kiristellä, että jokainen on varmasti vastaanottavainen kaikille uudelleen sitä myötä, kun voitetaan pelejä. Ansaitusti niin ennen ottelua oli hienot seremoniat pitkän uran tehneen huoltajan Pämin kunniaksi, niin kuinka paljon tänään jätkien kanssa päätitte, tänään pelataan Pämille voitto? No totta kai se toi meille energiaa, että nähtiin kaikki läpyskät ja muut paidat, mitä sinne tänään jaetaan, että Pämi on ollut tuossa pitkän aikaa mukana, niin totta kai suuri arvostus häntä kohtaan ja koko joukkue tiesi, että kyllä se on varmasti hänellekin paljon kivempi juhlapeli, kun otetaan sitä voittoa, että kyllä siinä joka jätkä halusi voiton tästä pelistä kaivaa. Loppuun sitten vielä, niin millaisia uuden vuoden toiveita vuodelle 2017? No, toivotaan, että homma jatkuu samanlaisena.